Tänä vuonna marraskuussa Fork juhlistaa 10-vuotis taivaltaan uudella showllaan X. Ja minä, Miina Tervamäki, tunnettu Suomen Kansallispaletin tähtitanssijana, tulin siitä kertomaan. Joo, tässä on itse asiassa sellainen hauska yhteensattuma, että Forkin show on Helsingin Aleksanterin teatterissa. Mä satun itsekin esiintymään siellä tänä syksynä lokakuun lopussa teoksessa Swan Song. Se on tarinoita vieraan pelosta, elämän arvaamattomuudesta ja pelkojensa kohtaamisesta. Josta tulikin mieleen, että noin vuosi sitten muuten julkaisin oman kirjani Minnan metodit, jossa kerron omista keinoistani tavoittaa henkinen ja fyysinen hyvinvointi. Pakko vielä mainita. Vihdoinkin Savoi-teatterissa tässä joulukuussa duetto Kimmo Pohjoisen kanssa Bright Shadow. Niin no joo, se siitä. Fork X. Celebrating 10 years of quality nonsense.